Moi kaikille! Tällä videolla näytän 5 erilaista kalanruotalettiä. Jotkut leteistä ovat superhelppoja ja sopivat hyvin aloittelijoille. Toiset leteistä ovat taas hiukan haastavampia, joten jos olet ensimmäistä kertaa letittämässä, kannattaa aloittaa ensimmäisistä leteistä tällä videolla. Tämä on My Hairstyle Exo. Tällä kanavalla näytän erilaisia lettejä ja kampaustutoriaaleja. Jos tykkäät kanavastani, älä unohda tilata ja tykätä tästä videosta. Kiitos! Tervetuloa, toivottavasti viihdyt! Ensimmäinen letti on tavallinen hollantilainen kalanruotoletti. Jaa hiusosio kahteen osaan. Sitten ota pieni osio toisesta osiosta, vie se tämän osion ali ja lisää toiselle puolelle. Ota seuraavaksi pieni osio oikealta puolelta, vie se alakautta vasemmalle puolelle. Ota pieni osio vasemmalta puolelta ja vie tämä osio alakautta oikealle puolelle. Siirrä pieni osio oikealta vasemmalle ja sitten taas vasemmalta oikealle. Oikealta vasemmalle ja vasemmalta oikealle. Toista tätä kuviota, kunnes letti on haluamasi mittainen. Jos haluat lettiin lisää volyymia, kannattaa levittää lettiä pienissä osioissa. Levittäminen on helppoa. Nipistät vain hiusosiota laidasta ja vedät sitä rauhallisesti ulospäin. Ja täältä valmis letti näyttää. Seuraavaksi näytän, kuinka onnistuu kupla kalanruotoletti. Jaa hiusosio taas kahtia ja ala tekemään hollantilaista kalanruotolettiä aivan kuten äskenkin. Siirrä hiusosioita vuorotellen oikealta alakautta vasemmalle ja vasemmalta alakautta oikealle. Jatka letittämistä näin, kunnes olet vienyt jokaisen hiusosion vähintään kerran alakautta toiselle puolelle. Kun letti on sopivan mittainen, sido letti kiinni kumilenksulla. Itse sidon ensin yleensä toisen puolen ja sitten yhdistän toisen puolen tähän samaan, jotta kiinnityksestä tulee varmasti napakka. Levitä sitten kalanruotolettiä. Seuraavaksi toista edellinen, eli jaa hiusosio kahtia ja ala letittämään tavallista kalanruotolettiä. Jatka letittämistä, kunnes olet vienyt jokaisen hiusosion vähintään kerran toiselle puolelle. Näet sen tästä letin etupuolelta parhaiten. Jos hiusosio tulee suoraan ponnarista, sitä ei ole vielä viety toiselle puolelle. Sido letti sitten kiinni kumilenkillä ja levitä kalanruotolettiä molemmilta puolilta. Tämän jälkeen toista taas edelliset vaiheet. Jatka letittämistä näin, kunnes letti on sopivan mittainen. Ja tältä valmis letti näyttää.
Seuraavaan kalanruotolettiin tulee punottu osio keskelle lettiä. Tämä letti ei ole vaikea, vaikka se näyttääkin erikoiselta. Jaa hiusosio kahtia ja aloita taas hollantilainen kalanruotoletti. Tällä kertaa jätä ensimmäinen osio keskelle. Ota toiselta puolta uusi osio, tuo se keskelle ja vie tämän edellisen pienen osion yli, jonka jälkeen lisää pieni osio oikealle puolelle. Ota sitten taas pieni osio vasemmalta, tuo se ali ja keskimmäisen yli. Lisää edellinen osio vasemmalle puolelle. Ota pieni osio oikealta, vie ali ja keskimmäisen yli. Vie edellinen osio oikealle puolelle. Ota pieni osio vasemmalta puolelta, vie se ali ja keskimmäisen yli. Vie edellinen osio vasemmalle puolelle. Tuo osio oikealta ali ja yli. Lisää edellinen oikealle. Ota osio vasemmalta, vie se ali ja yli. Lisää edellinen vasemmalle. Oikealta ali ja yli. Lisää edellinen osio oikealle. Vasemmalta ali ja yli. Lisää edellinen osio vasemmalle. Oikealta ali ja yli keskimmäisen. Lisää edellinen oikealle. Jatka kuvion toistamista näin, kunnes letti on haluamasi mittainen. Myös tällä kertaa, jos haluat levittää lettiä, se kannattaa tehdä pienissä osioissa siistimän lopputuloksen saamiseksi. Tältä valmis punottu kalanruotoletti näyttää. Seuraavaksi näytän, kuinka tehdä ranskalainen kalanruotoletti kierrätyillä reunoilla. Jaa hiusosio taas kahtia. Aloita ottamalla pieni hiusosio ja viemällä se yli toiselle puolelle. Seuraavaksi tee sama toiselta puolelta. Tämän jälkeen ota pieni hiusosio molemmilta puolilta ja jätä ne ulos letistä. Sen jälkeen ota vasemmalta puolelta pieni osio ja vie se yli oikealle puolelle. Toista sama oikealta puolelta. Ota sitten pieni osio vasemmalta puolelta. Ota sitten edellinen letistä ulos jätetty osio ja vie se tämän uuden osion ali, sen jälkeen normaalisti yli toiselle puolelle. Toista sama toisella puolella. Ota pieni osio hiusta, vie edellinen osio sen ali ja yli toiselle puolelle. Näin saat vaihdettua pienen reunaosion. Ota sitten taas pieni osio vasemmalta, vie edellinen osio tämän uuden osion ali, ja sen jälkeen yli toiselle puolelle. Ota pieni osio oikealta, vie edellinen reunaosio tämän uuden alakautta, ja sen jälkeen yli toiselle puolelle. Ota uusi osio vasemmalta puolelta, vie sitten edellinen osio tämän uuden ali, ja lisää yläkautta toiselle puolelle. Ota uusi osio, vie edellinen, alakautta, yli, toiselle puolelle. Erottele taas uusi osio, vie edellinen osio, ali ja yli. Erottele uusi osio
ja vie edellinen pieni osio ali ja yli. Erota uusi osio, vie edellinen uuden ali ja yli toiselle puolelle. Erota uusi osio ja vie vanha uuden ali ja yli toiselle puolelle. Jatka tätä kuviota näin, kunnes letti on haluamasi mittainen. Ja tältä valmis letti näyttää. Viimeinen letti on nauhallinen kalanruotoletti, joten tarvitset 2 nauhaa. Ja hiusosio 2, kuten aiemmissakin leteissä. Ota sitten pieni osio hiusta toiselta puolelta. Vie se osion ali, ensimmäisen nauhan yli ja toisen nauhan ali. Ota pieni osio toiselta puolelta, vie osio ali, ensimmäisen nauhan yli ja toisen nauhan ali. Ota osio toiselta puolelta, vie osion ali, ensimmäisen nauhan yli ja toisen nauhan ali. Ota osio taas toiselta puolelta, vie osion ali, ensimmäisen nauhan yli ja toisen nauhan ali. Ota uusi osio vasemmalta puolelta, vie se ali, ensimmäisen nauhan yli ja toisen nauhan ali. Ota osio oikealta puolelta, vie se osion ali, ensimmäisen nauhan yli ja toisen nauhan ali. Vie osio vasemmalta puolelta ali, yli ja ali. Ja sitten osio oikealta puolelta ali, yli, ali. Osio vasemmalta ali, yli, ali. Ja oikealta ali, yli, ali. Toista tätä kuviota, kunnes letti on haluamasi mittainen. Ja täältä valmis letti näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon.